Kisaalta hehkuu pari numero 5. Markus Pöyhönen ja Sanna Hento. Markus ja Sanna, mitä säpinää ja rytmiä. Ja miten vaikeita liikkeitä, siellä oli monta slaidia ja kaikkea muuta. No nyt urheilija, miten tämä suoritus meni, oletteko tyytyväisiä? Kyllä parissa liikkeessä tuli missit kyllä, että olisi voinut vähän pikkasen paremmin mennä. Mutta eikö missit on hyvät jutut? No, se tietenkin. Katsotaan mitä mieltä tuomaristo on ja Merja, cha-cha-cha tuomio. Siis kyllähän tästä kuoriutui semmonen latinomies, että aivan loistava vartalonliike. Hyvin luonnollinen lantioliike, joka myös kuuluu tuohon cha-cha-chahan. Ja teidän pari suoritus oli hirveän hyvin tasapainossa. Että sieltä ei missään tapauksessa loistanut ammattitanssija Sanna Hento, vaan siellä te olitte siellä parina yhdessä. Upeaa! Miten sitten tällainen monikertainen voittajalattari Jukka? No mä sanoisin, että pari näyttää kyllä tosi hyvältä. Oikein hyvän näköinen yhdistelmä tässä on kysymyksessä, mutta ehkä noin pikajuoksijaksi hieman hitaan oloinen oli tämä koko suoritus. Antanut pisteensä. Pisteet tulevat tässä. Jukka Haapalainen. 6. Merja Satulehto. 8. Mikko Rasila. 8. Jorma Vuotinen. 8. Aika tasasta 8 riviä. 1 kutonen siellä oli. Jännittikö kuulla enemmän näitä pisteitä kuin juoksupisteitä? Tai saako siitä edes pisteitä? No en mä tiedä, ihan yhtä paljon tää jännittää. Kisa kuin kisa. Ootko Sanna tyytyväinen? Olen toki. Hyvä. Oikein tyytyväinen. Nyt jatketaan. Joo. Marko.